miehen synttäriviikko ja isänpäiväviikko tämmöisellä Let's Plan It Into the Woods kitillä. Ja tossa imitoin saksien liikettä minun sormillani tarkoittaen sitä, että näissä kiteissä on fullboxien kohdalla viivat, että jos on horisontaalinen planneri, niin noista kohdista kun leikkaa, niin sitten saa niistä semmosia horisontaalisen laatikon kokoisia bokseja. Ja tää on tosi runsas kitti, ja tää oli rakkautta ensisilmäyksellä kitti. Mä löysin tän joskus kesällä, heinäkuun alussa vai kesäkuussa, mut joskus silloin, ja mä silloin jo tiesin, että tämä kitti tulee minun mieheni syntymäpäivä kitiksi. Ja niinhän sitten tuli. Tää oli siis, eihän mun mies tuolta ukkelilta näytä, mut jotenkin mun mies tykkää olla metsässä ja se tykkää luonnossa liikkumisesta, ja se on ihan siis erilainen kuin minä, joka tykkää olla parvekkeella. Niin, joo, hihi. Ja niin, mä oon tonne täyttänyt jo etukäteen noin ruokajutut ja telkkarijutut ja sitten noin trackerit. Mä niitä täytin pitkin viikkoa. Ja mä laitoin ton kuoteboksin tonne vasempaan yläkulmaan. Ja sitten sinne meni 3 trackeria. Ja tossa kitissähän ois tullut tommonen vesitrackeri. Mut se ei ois mahtunut tohon sivukaistaleeseen, koska mä halusin tommosen Happy Mail-listan tonne. Että mä näen sitten jälkikäteen, että mitä kaikkea postia mä oonkaan saanut. Tää oli yllättävän pitkä tää lista, koska tuolta tuli semmosia tilauksia, mitä mä en odottanut, että ne olis tullut tällä viikolla. Mut joo, mä sain kivasti peitettyä tuon vaaleanpunaisen värin tuolta. Hei, by the way, tosi epäreilu, että mun miehen synttärikuukaus on vaaleanpunainen, kun mulla oli joku sininen tai jotain. Mut joo. Sitten mä laitoin noita glitterisuikaleita tonne ylös, niin kuin aina. Ja sitten ruvetaan täyttämään noita, eipäs ruvetakaan, vaan tapellaan ton valkoisen peittojutun kanssa. Se ei siis, toi keskiviikko, toi oli niin pehmeä toi sivu, että toi mööbeli tuhoutuu varmaan 4 kertaa tässä, kun mä yritin saada noit, mutta ihan sama. Ei se haittaa. Mä sitten jossain vaiheessa keksin, kun tossa tuli noitten alavasien päälle ilmeisesti tarkoitettu tuommoista punaista ruutukuvioa, niin mä keksin, että hei, mä laitankin se tonne ylös, niin mä saan peitettyä noin rumat valkoiset jutskoputskat sieltä. Ja sitten tässä huomasin, kun noit tarrojen asentoja piti välillä vähän siirrellä, niin nää lähtee tosi nätisti. Mä en tiedä, onks nää jotain niinku removable paperia, mut ne lähtee tosi nätisti ja oli niinku tosi yhteistyöhalusia, mikä oli ihan jei. Tossa kitissä tuli numerot, mut mä haluan säästää noin numerot jonnekin kuukausi aukeamaan, koska ne oli niin ältsin söpät, niin mä sitten tuossa planneroidessa huomasin minun sivusilmälläni, että hei, mulla on tossa noi viime viikon elleplanit, että mähän voin laittaa niitä foilattuja numeroita tonne, niin saa vähän jotain ekstraa, ja koska siinä on just täydelliset numerot, niin, mä laitan ne sinne. Ja sitten tonne alas tosiaan noi ruokajutskoputskat, ja tässä kun mä näitä laitan, niin mä voisin vähän kertoa, mä en ole pitkän aikaan kertonut mun planerointityylistä, joka siis on niin, että mä planneroin etukäteen mun TNN. Ja sinne mä laitan kaikki mitä mun pitää muistaa tehdä, kaikki mitä tehtävälistoja on ja kaikki muut semmoset tylsät asiat. Ja sitten tähän isoon tyttöön, tää on mulle vähän niinku päiväkirja. Ja tänne mä sitten jälkikäteen mä täytän kaiken. Mulla on semmonen paperi, pinkka, jonka mä oon saanut joltain kirjekaverilta, missä on siis koko viikko, ja mä sitten sinne kirjoittelen ylös, että mitä mä päivän aikana oon tehnyt, ja kaikki muut tommoset asiat. Ja siitä mä sitten tässä, kun mä planneroin, niin mä katon, että ahaa, siellä on tommonen juttu, ja sitten mä katon, että minkälainen tarra olisi hyvä sitä merkkaamaan, ja niin, tää on mun päiväkirja, ja mä odotan vaan, että joskus vuosien päästä mä sitten pääsen kattelemaan ja ihmettelemään, että mitä sitä onkaan tullut tehtyä, kun elämässä ei oikeasti tapahdu yhtään mitään. Ja joo,
Sitten mennään tonne maanantain alkuun puolivuoksi ja kahvikuppi on Linouspotsilta. Me vietettiin aamupala hetki mun tyttären kanssa, kun oltiin saatu pojat lähetettyä kouluun. Ja mä join kahvin tietenkin, koska kahvi, niin, kahvi vaan on. Ja sitten sinne meni tommonen pikkuinen suikale, johon mä kirjoitin näitä pyykkiä, koska sitä olen tehnyt. Ja mä olin itse asiassa ottanut kaiken näköisiä tarroja tonne sivuun, että mä lisäilen niitä tänne, mutta mähän olin sit unohtanut, kun mä olin vaan niin uppoutunut tähän tarkittiin ja näihin tarroihin. Ja videon ulkopuolella mä sitten lisäilin, mitä ei sitten tässä videolla missään vaiheessa näkynyt. Mä lisäilin tonne sitten tarroja, mutta elämä on. Ja sit mä laitoin tollasen full boxin tohon noin, koska koko aamu meni oikeastaan siinä. Me herättiin hitaasti uuteen viikkoon ja siinä kun mä hoidin pyykkejä, niin voi olla, että mä katoin jotain omaa sarjaa ja hoidin tiskit ja tiskipöydän. Ja sitten tämmönen telkkaritarra, koska tuossa kitissä ei tullut muita kuin noi telkkarisuikaleet, niin mä sitten kaivoin stasheista, tuota kauppaa ei enää ole. Kaivoin tommosen telkkarin ja kirjoitin mulla sinne päikkäriaika ja sitten mä katoin The Good Place-sarjaa. Ja sitten tiistaille, joka siis, montakohan kertaa mä nyt on sanonut tämän viimeisen parin viikon aikana, on minun mieheni synttäripäivä. Ja noi tarrat ei oo, ne ei oo kohdistettu kunnolla, koska mä en osaa. Mutta toi Nalle, millä on kruunu päässä, niin se oli ihan mun lemppari. Mä tykkäsin sitä ihan hirveän paljon ja tietenkin mä käytin sen sitten mun miehen synttäripäivälle. Ja mulla oli tuona päivänä pahin migreeni, mitä mä muistan ikinä koskaan sairastaneeni, kärsineeni. En mä tiedä, mikä se sanat on. Mutta siis mulla oli pää niin kipeä, että silloin paistoi aurinko. Se oli ihan täydellinen ilma olla ulkona. Ja se aurinko sattui mun silmiin niin paljon, että siis se kipu oli fyysistä mun silmissä. Ja mun mahan rupesi sattumaan, niinku koko mahaan rupesi sattumaan. Ja mua oksetti ja mä hikoilin kun sika. Mä en tiedä hikoileeksi sijat, mutta siis se olo oli jotain ihan jäätävää. Särkylääkkeet oli kotona ja mä olin 45 minuutin matkan päässä kotoa. Joo, oli kivaa. Jokainen pienikin töyssy, mitä tiessä oli, kun kulkuvälineeni nytkähti, niin joo, se oli tosi kivaa. Sitten mä pääsin kotiin ja mä otin niin paljon lääkkeitä vaan, kun on sallittu. Ja menin sitten lepäilemään ja se meni sillä sitten onneksi ohi se pahin, mutta niinku hyi, se oli ihan kauheeta. Mut joo, mä tosiaan tein juustokakun mun miehelle, tai siis meille, siinä kun mä olin saanut mun nuorimmaisen kerhoon, niin mulla oli siinä sitten semmoista luppuaikaa ennen kuin lähdettiin hakemaan mun miehen synttärilahjaa. Ja me käytiin hakemassa semmonen Bluetooth-kaiutin sille, kun se oli jo siitä sanonut, että hän haluaisi sellaisen, että hän tykkää siitä. Ja se oli ihanasti miettinyt sitä, että se sopii meidän kodin sisustukseen. Että hän ei ollut valinnut vaan semmoista, mikä on ainoastaan niin kuin mega kiva. Mä oon myös miettinyt, että se pitää olla mega kiva ja sopia sisustukseen. Ja se on niin ihana. Joo. Ja sitten me laitoin tommosen Coffee Monsters Cone huokaavan likasen maman, koska mulla ei oikeasti ole mitään, millä mä saisin merkattua päänsärkyjä, niin laitoin sen tonne. Merkkasin, että se pääkipu oli kaikkein niin kuin pahin ikinä koskaan. Ja sitten telkkaritarra meni sinne, koska mä katsoin Life in Pieces, joka on ihan siis tosi tosi hauska. Mä tykkään siitä ihan hirmu paljon. Ja sitten mennään keskiviikolle. Siinä meni puolivuoksi. Ja Linouspotsin tommonen kahvikuppi. Mulla toi nuorimmainen neiti nyt sitten oli ainoastaan tiistaina kerhossa viime viikolla. Ja sitten se on sen jälkeen ollut kipeänä, että se oli torstaina jo silleen ihan fine, mutta mä en halunnut laittaa sitä kerhoon. Ja sitten perjantaina sillä oli taas vähän huonompi olo ja sitten lauantaina se oli jo niin kuin terve.
En tiedä, miksi sairastaa tolla tavalla. Ja sitten sunnuntai-iltana on mun herra numero 3 alkanut sairastaa ja hän on yhä kipeä ja ainakin vielä huomisen päivän toipilainen kotona. Jei! Kuka muu inhoa olla kotona lasten kanssa, kun ne sairastuu? Mut joo. Tätä se on. Syksyllä sairastetaan. Sitten mennään takas tonne, mitä tossa nyt on. Tonne mä laitoin tommosen tehtävälistan, koska mä olin tosi ahkera keskiviikkona. Ja mä sain paljon tehtyä asioita, mitkä oli ollut mun tehtävälistoilla. Ja sitten mä laitoin tollasen nukkuvan emotiukkelin tonne noin, koska me mentiin aikaisin nukkumaan mun miehen kanssa. Koska univelkaa rupeaa olemaan jo aika paljon, niin piti vähän ruveta tasaamaan sitä, ettei valvo enää ihan niin myöhään. Ja sit mä laitoin tommosen Kena Prinsin ranskalaistyypin tonne, koska mä söin mä söin ylijäämä ranskalaisia, mitä oli jäänyt siis edelliseltä illalta. Mä lämmitin ne mikrossa. Kuka muu tekee tätä? Kuka muu nauttii siitä? Please, joku. Älkää antako mun olla yksin näitten mun outojen mieltymysten kanssa. Mut joo. Ei sillä. Sinne meni glitterisuikaleet loppuviikolle. Ja sitten sinne menee myös toi ruutu jutska tonne ylös peittämään ton ruvan valkoisen jutun. Ja mä nyt en tiedä, laitanko mä ton viikonloppubannerin nyt vai sitten jossain myöhemmässä vaiheessa. Ilmeisesti en laita vielä. Mä laitan noi telkkarisuikaleet tonne. Me katsottiin 2 leffaa viime viikonloppuna. Me katsottiin 10 Years, jossa siis oli Channing Tatum, joka on ihan ältsin suloinen. Ja sitten seuraavan päivän me katsottiin Ghostbusters, joka tuli vissiin 2016. Et siinä on se joku komedianäyttelijä ja sit siinä oli Hemsworthin jompikumpi niistä pelistä, en muista kumpi. Ja oikeesti siis mä oon niin nössä. Siis mua pelotti silleen. Siis tää on ihan kauheeta. Ei mun siis jossain, ei mun mitkään zombit pelota, mutta kummitukset. Joo. Tällainen mä oon. Sitten mennään tonne torstaille. Ei puhuta enää mun nössäilystä. Mä laitan sinne puoliboksiin ja sitten toi kahvikuppi on jostain kaupasta. Mä laitan sen tonne alas kyllä, mutta mä en muista mistä kaupasta se on ja mä en edes tiedä itse asiassa laitanko se tonne alas, koska mä en ole varma onko se auki. Mut jos se on auki vielä se kauppa, niin mä laitan sen tonne alas. Joo. Me mentiin mun kaverin ja sen pojan kanssa, joka siis sen pojalla oli niin huono päivä. Mä ymmärrän sitä poikaa kyllä ihan oikeesti. Ihmiset ja shoppailu maman kanssa, niin kyllä mäkin ehkä suuttuisin. Mut siis mun kaverin pojalla sille ei ollut hyvä päivä. Ja se ei ollut todellakaan rentouttavaa se siellä shoppailu. Mutta siis kyllähän se teki oikeesti ihan superhyvää, että sai lähteä kaverin kanssa ja olla aikuisen seurassa ja valittaa. Tiedättekö sen? Valittaa sille kaverille ja se on tukena siinä ja se ymmärtää sua, mitä sä sille sanot. Kun sä sanot, että se lapsi on oikeesti ihan tosi ärsyttävä ja sä tarvit omaa aikaa ja niin se toinen ymmärtää. Sun ei tarvitse selitellä siihen mitään. Se vaan ymmärtää. Niin me käytiin Helsingissä kiertämässä joulushoppeja ja mun järkytykseksi mun kaveri ei ollut ikinä koskaan käynyt Stockmannin jouluosastolla, mikä oli mulle ihan semmonen, että what? Se on ollut niin kauan kuin mä muistan semmonen niin kuin itselle semmonen tosi tärkeä paikka just joulun alla, että siellä pääsee käymään ja hypistelemään ja fiilistelemään, että koska se on niin ihana se osasto aina. Niin mä vein sen sit sinne semmoselle neitsytmatkalle ja se meni ihan sekaisin siellä. Se oli jotenkin niin hellyttävää, koska mä muistan sen oman ekan kerran sillain, miten sekaisin mä menin siellä. Niin mun kaveri sitten, se meni siellä ihan sekaisin. Jebalis. Sitten, mitenköhän mä laitoin? Mä laitoin sinne tommosen pizzatarran, koska me syötiin mun tytön kanssa pizzaa lounaaksi. Ja sitten me mentiin ruokakaupoille hoitamaan ruokaostokset. Ja sitten mä tulin kotiin ja hoidin pyykkejä. Ja sitten me katsottiin Frozenia. Frozen on ihan mun pikkuneidin lemppari leffa ja sitten vähän poppari siinä.
toi oli se, kun mun tyttö rupesi sit, niinku, iltapäivästä voimaan vähän huonommin, ja sit se oli perjantaina vielä vähän huonosti, mutta sitten perjantai-illassa se oli taas ihan normaali. Joo. Ja sitten sinne meni jotain, ja noita fullboxia mä yritin laittaa sillain, että mitkään ukkelit ei olisi vierekkäin, että siinä olisi aina joku tommonen ukkeliton, ja sitten ukkeli siellä seuraavassa. Olipa hyvin selitetty. Mä kirjoitin tohon ihan minisuikaleeseen, mikä tuolla perjantai-aamussa on, että oli tosi hidas aamu. Meillä siis oli niin järkyttävän hidas aamu, että se ei ollut edes hauskaa. Oikeasti se oli. Mä huijasin teitä. Ja silloin oli pyykkipäivä. Mä pesin 2 koneellista pyykkiä, ja sit mä en jaksanut koko loppuviikon, tai niinku viikonlopun aikana pestä ollenkaan pyykkiä, ja se näkyy tuolla pyykkikaapissa oikein täytenä. Ja sitten mä hoidin jotain siivousjuttuja, en todellakaan edes puolia, mitä mä olin kirjoittanut itselleni ylös. Mä en vaan jaksanut, mä olin ihan blöö. Ja sit loppuiltapäivä me vaan chillattiin ja relattiin ja oltiin vaan, eikä tehty mitään. Sitten lauantaina oli lakrits- ja salmiakki-festivaalit, jonne mä pääsin ihanasti autokyydillä. Ei tarvinnut lähteä vesisateessa vaunujen kanssa matkustamaan sinne Helsinkiin niin kuin ennen 9. Ja tossa tällainen välihuomautus, tossa kitistä tuli tommonen finally tarra, niin mulla oli pakko laittaa se tonne perjantain kohdalle, koska perjantai on aina, se on aina semmonen wuhuu. Niin me mentiin sitten autolla tosiaan sinne ja käytiin vähän siellä sitten ihmettelemässä. Se tila niissä festareissa oli ihan järkyttävän pieni siihen ihmismassan paljouteen verrattuna, mut saatiin nyt mahat täyteen makeata ja tollain. Ja olihan se tosi kivaa. Ja sitten sen jälkeen me ajettiin tonne Jeminan kaupalle. Me käytiin vähän sitä ihmettelystä, mä en ollut siis tosiaankaan aikaisemmin käynyt siellä. Mä oon tästä tainnut jo jollakin videolla sanoa, että en oo käynyt siellä. Ja toi oli mun semmonen ensimmäinen kerta siellä. Ja mä ostin muutaman jouluarkin. Ja sitten pari semmoista daikat tyttöä. Joo. Semmosia ostin vähän tonne, että saa vähän jotain joulusempaa tyyppiä tonne planneriin väliin. Ja miksi tää kuva on näin sumea? Koko aika mä olin tarkentavina niitä tota kuvaa, mut toi ei nyt jostain syystä. Ehkä se kohta. Niin tosiaan, me käytiin siellä nopeasti ja sit me ajeltiin kotiin ja sit mä tulin kotiin ja nukuin päikkäreitä, vaikka mun mies yritti koko ajan herätellä mua, että älä nyt nuku, mut silti mä nukuin, koska mä oon pahis ja mua ei noin vaan herätetä. Ja sit sen jälkeen, kun mä olin vähän saanut levättyä, niin mä kuvasin sen TNM-planeroinnin. Ja sit meillä oli tosiaan leffailta. Ja sitten sunnuntaina oli isänpäivä. Ja mä sitten olin mun mieheltäni kysynyt, että haluaisiko hän mennä sinne brunssille, missä me nyt ollaan aikaisemminkin käyty. Että jos hän haluaa, että mä teen aamupalaa, niin mä kyllä teen. Että mä oon ostanut kyllä kamoja tohon noin, että voin tehdä. Mut et sitten olisi oikeasti niinku halvalla superhyvät pöperöt tuolla tota meidän lähellä. Ja hän sitten, että voitaisiin kyllä lähteäkin. Ja sinne me mentiin, syötiin itsemme niin ähkyä, että me vaan lyllerrettiin sitten kaupassa. Hihi. Ja sitten tultiin kotiin ja me katsottiin lasten kanssa Wall-E. Mä olin ihan järkyttynyt, että me ei oltukaan katsottu sitä niiden kanssa aikaisemmin. Me ollaan vaan katsottu se kahdestaan. Joo. Ja sit mä laitoin ton ihanan miesukkelin tonne. Ja tältähän näyttää nyt sitten tämä viikko. Ja mä tykkään tästä ihan ältsin paljon. Tässä näette, minkä verran tarroja jäi. Eli ihan sika paljon. Kiitos seurasta. Nähdään taas. Heippa!